Hei, mun nimi on Riikka Nieminen, mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Ja mulla on tässä mun vieressä Ville Dahl, joka on meillä eduskuntavaaliehdokkaana. Terve. Mistäs me Ville sut tunnettais? Mun muhkeasta parrasta. Sen takia mä hänet tänne halusinkin. Nää ulkoiset seikat on ehdottomasti tärkeimpiä yleensä ihmisessä. Ajattelet sä sillä tavalla? Ei, kyllä se ulkopuoli kertoo tietysti jotain, mutta se on mikä on sisällä ratkaisee. Mä tiedän, että sulla on sille ihan omanlainen jotenkin tämmönen ideologia. Kertoisitko siitä jotain? No, mitä mä nyt sanoisin niin lyhyesti. Mä oon aika kriittinen tätä nykyistä päivän politiikkaa kohtaan. Onko se realismia vai kritiikkiä? No siis, mä sanon tietysti realismiin, mutta sitten muut vois sanoa, että se on tämmöistä utopistista haihattelua, mutta mä tykkään kohti utopiaa kulkea ja niin kuin päästä pois tästä dystopiasta. Niin, että sä oot niin kuin kokenut, että tämä homma ei toimi näin? Joo, ei todellakaan toimi. Kyllä tästä täytyy tämä ei tullut kellekään ehkä yllätyksenä. Niin. Mutta joo, minkälaisia ajatuksia sulle siitä, että mitä tälle pitäisi tehdä? No siis, asioita on aika paljon. Et esimerkiksi lähteä kohti perustuloa, remontoida vähän koulutusta. Meinaisitko niin kuin lisää supistaa vai olisiko ehkä päinvastaisia toimia mielessä? Päinvastaisia tietysti. Joo. Enemmän koulutuksen rahoitusta ja sitten tämmöisiä pieniä rakenteellisia uudistuksia. Esimerkiksi oppimateriaali digitaaliseksi ja sitten myöskin tätä, niin kuin, jos mietitään tutkintorakenteet yleensäkin, niin se on tosi paljon ilmaa. Et siellä on kaikenlaisia tutkintovaatimuksia, mitkä ei palvele sit loppupeleissä sitä opiskelijaa niin kuin mitenkään. Et niiden tarkoitus on ainoastaan se, että saadaan byrokratia pysymään samana ja että se näyttää paperilla niin kuin jotain merkittävältä. Joo. Kyllä. Joo, mä luulen, että siihen ylipäätään opintoihin kannattaisikin oikeasti kyllä panostaa, että sieltä tulee ne tulevat työntekijät kuitenkin. Mm-hmm. Onko sulla jotain muita muutosehdotuksia vielä, mitä sä haluaisit? No, päihdepolitiikka esimerkiksi. Mä oon tosi vahvasti sen kannalla, että meidän pitää vapauttaa kaikki huumeet täysin. Että kuka haluaa niistä nauttia, niin saa niistä nauttia omalla vastuulla. Että ihan samalla lailla kuin alkoholi tällä hetkellä, niin kaikki muutkin nämä aineet on vain päihteitä loppupeleissä. Me ollaan aikuisia ihmisiä. Meidän pitäisi saada aikuisina myös päättää, niin kuin mitä me tehdään meidän omalla keholla. Niin, joo, mä ymmärrän kyllä tuon. Mut ymmärrät varmaan, että monilla saattaisi herätä hiukan huoli siitä, että miten meillä nyt sitten käy, jos sortuuko kaikki yhtäkkiä huumeiden käyttäjiksi sitten vai miten se nyt tulisi käydä? No siis, eihän niitä ole pakko käyttää. Kyllähän apteekista saa niin kuin kipulääkettä ja niin paljon kuin haluut ja ei tuolla ihmiset ole niin kuin kipulääke päissään pyörimässä kadulla. Että joo, vaikka saisi mistä marketista heroiiniin, niin en lähtisi vaan kyllä, että ei niin kuin herätä tällaista kokeilukynnystä. Niin siis varmasti käyttäjäkuntaa löytyy, mutta se yleensä sitten, ketkä ajautuu käyttämään tämmöisiä, sanotaan vaikka kovan luokan huumeita, joita käyttää enimmäkset niin kuin tämmöisenä kipulääkkeenä. Niin tarkoitus on turruttaa ja joo, siinä on sitten taustalla joku syvä kipu, mitä sitten yritetään turruttaa. Mä näkisin myös, niin, että niiden pitäisi saada apua, kyllä, eikä sitä, että ne on vaan rikollisia, että sillä saataisiin ehkä ratkaistua kyllä paljon enemmän. Niin kyllä, että jos heillä on jo valmiiksi niin kuin jotain ongelmia, niin ei se auta sitten, että heitä myös sitten demonisoidaan siitä, että he itse lääkitsevät itseään. Aivan. Kiitos sulle siitä, että sä oot meillä ehdokkaina. Kiitoksia, että sanoit.